Tervetuloa katsomaan tämä jakso, jossa aiheena on edellisen osan 1, Helsingin Lehtisaaren pronssikausi, jatko-osa 2, pronssikauden asumukset. Tuo Lehtisaari tuli aiheeksi, koska siellä nyt sattuu olemaan näkyvissä tuon ajan hautamuodostelma, johon tutustuin. Eli siellä on käyty ja oltu ainakin jo 3000 vuotta sitten. Sama koskee koko Suomen merenrantoja, saaristoa sekä myös sisämaata. Pronssikauden ensimmäisessä osassa tarkastelin tapahtumaa Lehtisaaren kalliolla Röykkiöhaudan vierellä. Kun pysähdyin, samaistuin siellä tuolloin olleiden kanssa. Paikka, kivet, kallio, meri, metsä olivat samoja 3000 vuotta sitten ja nyt. Aika on mielikuvituksen tuote. Ei ole merkitystä, onko aikaa kulunut 3 sekuntia vai 3000 vuotta. Kun suljin silmäni, olin samassa paikassa heidän kanssaan, samassa tilassa. Ja tästä aloin miettiä, mikä minä itse olen, ja mitä eroja meillä on. Vai onko? Ja tuohan minun, tutkijaluonteena, piti selvittää. Ensinnäkin minä itse. Geneettisen tutkimuksen mukaan pronssikauden hesalaiset ja espoolaiset olivat tummatukkaisia. Niin minäkin. Oman DNA-testin mukaan geenistöni on puhtaasti kantasuomalainen. Olen siis kansu. Pronssikauden ihmisten pituus oli noin 150–160 senttiä. Itse olen 180. He siis olivat minua olkapäähän saakka. Niin kuin vaimoni. Kun mielikuvissani avasin silmäni, oli tunnelma ympärilläni, kuin Stockmannin kosmetiikkaosastolla, saman mittaista porukkaa ympärillä. Niinpä lähdin itse jatkamaan matkaani, kuten nuo kaikki pronssikautiset tuolloin hautauksen jälkeen. Aivan varmasti samaa polkua joidenkin kanssa, tuossa kuvassa vieressä. Omaan asumukseensa. Tässä vaiheessa aloin hahmottamaan, siis millaiseen asumukseen. Kun kiinteistön välittäjä olen, ja rakennusalan taustalla, kiinnosti, miten tuolloin asuttiin ja millaisissa asumuksissa. Mennään ensin Lehtisaaren taloon. Ensimmäisissä taloissa jo pronssikauden lopulla oli olohuone ja mahdollisuus keittiötoimintoihin. Siispä aloitetaan tuosta nykylehtisaaren olohuoneesta ja keittiöstä. Ihan vain kehityksen vertailun vuoksi. Pronssikausi sijoittuu kivikauden jälkeen, alkaen noin 3000 vuotta sitten. Pronssikaudella asuminen ei ollut pysyvää, kuten myöhemmin rautakaudella. Ihmiset liikkuivat kausittain, kalastus- ja metsästysalueiden mukaan. Asumukset olivat yksinkertaisia ja nopeasti rakennettavia, mikä sopi liikkuvaan elämäntapaan. Ihmiset asuivat pienissä ryhmissä. Asumukset rakennettiin merenlahdille ja jokien varsille, sillä kalastus, hylkeenpyynti ja keräily olivat keskeisiä elinkeinoja. Helsingin Pitäjänmäestä on löydetty vanhimpia asuinpaikkoja. Asutusta on ollut pitkin Suomen rannikkoalueita. Pronssikauden myötä alkoi näkyä pidempiaikaisia asuinpaikkoja, mutta kivitalot ja suuret kylät tulivat vasta rautakaudella. Katsotaan seuraavassa asumistyypit ja rakenteet. Nahkakatos. Liikkumiseen metsästä ja keräilijöillä soveltui lyhytaikaiseen asumiseen telttamainen, helposti purettava ja siirrettävä nahkakatos. Rakenteena oli puutolpat, kevyt kehikko ja peitteenä eläinten nahoista tehty kate. Tämä oli perustason sääsuoja. Lämmöneristys oli heikko. Asumistapa sijoittui 5000 ja 8000 vuotta sitten. Turvemaja. Seuraavalla jaksolla asumukseksi muodostui turvemaja. Rakenteena oli puukehikko, jonka päälle laitettiin maa- ja turvakate sekä ruoho. Tämä sopi kausiluonteiseen elinkeinoon, varhaista viljelyä ja keräilyä. Asuminen samalla paikalla oli keskipitkää, mahdollisesti myös talvella. Rakenne antoi hyvän näkösuojan ja kohtalaisen lämmöneristyksen. Kateaineena on voitu käyttää lautoja, ruokoa, olkea, riukuja, turvetta tai tuohta. Taloissa oli tulisia, yleensä kyseessä on ollut avoliesi, joka oli lattian keskellä oleva kivirakenne. Asumistapa sijoittui 3000 ja 5000 vuotta sitten. Kuoppatalo. Seuraava rakennetyyppi oli kuoppatalo. Joillakin alueilla Suomessa käytettiin kuoppataloja, maahan kaivettuja,
osin maan alle jääviä asumuksia, jotka pysyivät lämpiminä talvella ja viileinä kesällä. Tyypillisesti asumukset olivat pieniä, matalia rakennuksia, joissa saattoi asua perhe tai pieni ryhmä. Muoto oli usein soikea tai suorakaiteinen. Sisällä oli avotuli, joka toimi sekä lämmityksenä että ruoanlaitossa. Maahan kaivettiin puoli metriä, vajaan metrin syvyinen kuoppa. Kuopan reunoille asetettiin paaluja ja kiviperustuksia, joiden varaan rakennettiin seinät ja katoksi maa- ja turvekate. Asuminen oli tarkoitettu pitemmäksi, puolipysyväksi. Tämä soveltui talviasumiseen aiempia paremmin. Pitkätalo rautakausi. Pronssikauden ja sen jälkeisen rautakauden pitkätalo oli suuri, puusta rakennettu yhteisasumus, jossa saattoi elää useita perheitä. Se oli pitkä ja kapea rakennus, ja sen sisätila jaettiin usein eri osiin, asuinhuoneisiin, varastotiloihin ja eläinsuojiksi. Pitkätalot olivat suurikokoisia, 14–24 metriä pitkiä ja 6–7 metriä leveitä. Kuvassa hahmotelma pihapiiristä. Seinät tehtiin puupaalujen varaan, kivikehikko ja katto oli harjakatto, joka ulottui koko rakennuksen pituudelle. Katto peitettiin oljilla, turpeella tai tuohilla. Kuvassa on löytö säilyneestä pitkätalon kiviperustuksesta. Asumistavan alku sijoittui noin 2000 vuotta sitten. Yhteenveto. Pronssikautta edelsi mesoliittinen kausi, noin 3000 vuotta, ja sen jälkeen neoliittinen kausi noin 1500 vuotta, joiden elämäntavat ja asuminen jatkuivat pronssikaudelle. Mesoliittisella kaudella Suomessa asuttiin kevyissä, väliaikaisissa suojissa. Metsästä jäkeräilijät liikkuivat kausittain, kalastus- ja metsästysalueiden mukaan. Neoliittisella kaudella siirryttiin pysyvämpiin turvemajoihin. Varhaista maanviljelyä ja karjanhoitoa alkoi esiintyä. Saviruukut tulivat käyttöön, mikä mahdollisti ruoan säilytyksen ja valmistuksen. Pronssikaudella rakennettiin jo puolipysyviä kuoppataloja sekä suurempia puusta tehtyjä pitkätaloja. Ero asumisessa liittyy siirtymiseen liikkuvasta metsästäjäkeräilijäelämästä kohti paikallisempaa ja yhteisöllisempää asutusta. Pronssiesineiden käyttö ja kauppa yleistyivät. Yhteiskunnallinen eriarvoistuminen alkoi näkyä. Siirtymä kohti kylämäistä asutusta ja suurempia rakennuksia, jotka ennakoivat rautakauden pysyviä kyliä. Kiitoksia, kun jaksoit katsoa tämän pronssikauden jakson loppuun saakka. Toivottavasti sait pienen tuulahduksen omasta elämyksestäni ja voit käydä paikan katsomassa. Tai jonkin toisen samanlaisen. Kaikki lähti siitä Lehtisaaren elämyksestä, tutkimaan sen historiaa ja erityisesti sen ajan ihmisten kokemusmaailmaa asumisessa. Tuo Lehtisaari tuli aiheeksi, koska siellä nyt sattuu olemaan näkyvissä tuon ajan hautamuodostelma. Eli siellä on käyty ja oltu ainakin jo 3000 vuotta sitten. Sama koskee koko Suomen merenrantoja, saaristoa sekä myös sisämaata. Käy katsomassa ja seuraa myös Facebook-sivustoani sekä katsoasuntoblogiani. Sivusto toimii kännykällä, mutta on selkeämpi palstoitus tabletilla vaakana tai läppärillä. Siellä on asumiseen ja asuntoihin liittyviä juttuja sekä luontoon, ympäristöön ja tapahtumiin liittyviä tarinoita. Tavataan uusien juttujen parissa.